Dysfasia, eli puhe- ja äänihäiriöt, on päivän aihe. Dysfasia on siis yksi niitä diagnooseja, mihin on usein ollut vaikea löytää tehokasta kuntoutusta, mutta nykyaikainen neurofysiologinen kuntoutus on nyt tuonut uutta toivoa. Aikaisemmin dysfasia on hoidettu pääsääntöisesti puheterapialla, mutta vaikeissa tapauksissa se ei riitä. Kun ymmärrettiin, että taustalla on usein myös kehityksellisiä aistien ja hermoston puutteellista kehitystä, ja kun niihin on kohdistettu terapiaa, lähes aina se nopeuttaa kuntoutusta ja parantaa siis myös puheterapian vaikuttavuutta. Neurofysiologinen kuntoutus kohdistuu kaikkiin puheentuoton taustalla oleviin aisti- ja hermointegraatiohaasteisiin, ja siksi se auttaa niin paljon. Tästä meillä on yli 20 vuoden kokemus ja itse asiassa useita Suomessa tehtyjä yliopistotasoisia tutkimuksia. Jos sinulla tai läheiselläsi on puheentuoton haasteita, käy puoleemme. Voimme ehkä auttaa. Jos aihe on mielestäsi tärkeä, niin tykkää tätä ja jaa se eteenpäin. Näin tärkeä tieto saadaan eteenpäin. Lisätietoa löytyy sensumoottori.com verkkosivuilta. Hei!